Jes, testaillaan, miten toimii, miten videot toimii. Jee. Jep, moro. No niin, morjesta vaan kaikille. En tiedä kuvaaks tää minkälaista, miten tää kuvaa, että minkälainen video tulee, mutta morjesta vaan kaikille. Mä otin kameran Canonin mukaan tästä. Canon PowerShotin mukaan tästä ja lähdin tänne päin käveleen nyt. Mä tein hyvän lenkin tossa ja juonut kahvia ja mä nappasin pari koulunäkkileipää naamariin juustolla, niin ai et on kevyt olo, kun nappas sitä naamariin. Nappas sellaista naamariin, sitten mä en nyt jaksa tonne lähteä kävelee. Tonnekin olisi voinut lähteä kävelee tonne laavulle, mut mä en mene sinne. Sinne ehkä vois mennä, mutta mä en oo nyt menossa. Siellä on vähän sellaista, että pystyykö siellä edes kävelee. Siellä näyttäisi vähän sillä, että sieltä ei pysty kunnolla käveleen siellä laavulla. Niin mä ajattelin, että mä lähden tästä nopeasti pienen käpyttelyn. Meen tästä ja sitten mä ajattelin, että mä, jos mulla, onkohan mulla, täytyy tarkistaa, että onko mulla pikkusen rahaa käydä tossa. Oi hitto, kun alkaa aivastelee saavari, kun nenää nyt kutiaa. Se on ihan perseestä, kun alkaa yhtäkkiä nenään tulee joku tuoksu. Tai joku, mikä laittaa nenän ärsyttään kutiaan. Nyt jos se kutiaa nenä, niin sua rupee aivastaan niin saatanasti. Sä rupeet aivasteleen ihan tuhottomasti, ihan turhasta rupeet aivasteleen, vaikka ihminen ei ole mikään pärskiä. Ihminen ei ole pärskiä tai aivastelija. Mut se vaan yhtäkkiä tulee, kun se ottaa jotain sinne, tulee sinne nenään, joka laittaa sen sitten aivastelemaan. Sen takia sitä välillä pitää nenästä kiinni kunnolla, ettei vaan pääse aivastelemaan. Näin. Näin. Mut joo. Joo, tästä nyt mennään, miten tässä pystyy käveleenkin, kun tätä ei ollut hiekotettu. Eilen hiekotettiin mukavasti tuolla teitä, kun mä kävelin lenkillä. Ne oli hiekotettu mukavasti. Tässä ei nyt ole hiekotettu. Ei ole kovin hiekotettu. Hirveesti ei ole hiekotettu, mutta kyllä tässä pystyy käveleen aika reipaastakin vauhtia, kun täällä ei tuule. Täällä ei tule vettä. Ilma on kyllä tämmönen, että voi tulla jotain, mutta nyt ei tule, niin kipastaa sillä. Kipastaan sinä lenkillä. Nyt kun on näin hyvä ilma, niin äkkiä kipastaan lenkillä ja sitten siitä kauppaan sitten. Siitä sitten kauppaan ja sitten viettelee viikonloppua. Joo, sellaista. Joo, oh, kyllä se on näin. Näpyttimet, sanon minä. Joo, siinä painotti kotipitsan auto. Kotipitsan auto tuli vastaan aika reippaasti. Tuli kotipitsan vihreä auto vastaan. Joo, sellaista. Mä jatkan matkaa täällä ja katsellaan taas sitten seuraavissa videon merkeissä. No niin, kävelyt jatkuu täällä ja kohta tulee se kohta tässä, kun tässä kävellään. Niin kohta tulee se kohta, missä mentiin sinne mettään kerään roskia. Niin tulee se kohta ihan justiin tässä. Tuolta se häämöttää se paikka, missä kerättiin roskia mettässä ja ihmeteltiin niitä roskia sillä tietyllä videolla. Se oli kyllä hienoa se juttu, että käytiin keräämässä roskia. Käytiin tekemään sinne roskankeräilykampanja, niin se oli hienoa juttu. Pitäis keksiä jotain muutakin sitten lisukkeeksi, kun se pelkkä roskien keräilykampanja. Joku muukin vois keksiä jonkun kampanjan sitten. Joo, se sai ihan hyvän vastaanoton se roskien keräilyvideo, että ei voi muuta sanoa, että kiitos kaikille, ketkä katteli videon silloin, kun se tuli. Niin tästä sitä kerättiin roskia.
kerättiin roskia. Tässä tulee se kohta, missä mentiin sinne mettään. Mistä mentiin. Joo, tässä se tulee se kohta, kun mentiin kerään sinne mettään niitä roskia, niin se tulee ihan tässä. Tässä näin. Tästä päästiin tänne mettään kerään roskia. Mutta nyt tänne ei pääse kerään roskia, kun toi on niin lumessa, että mä en lähde tonne rämpimään käveleen tonne mettään nyt ollenkaan. Että tuolla me kerättiin roskia ja täällä on niin paljon lunta, että mä en tonne lähde rämpimään nyt tonne. Ja kattokaa, mitä täällä taas löytyy. Mä en tajua tätä roskaamista. Mä en vaan tajua roskaamista. Miksi pitää roskata niin saatanasti? Mä en vaan tajua sitä. Että jos on syöty jotain, niin se viedään roskiin. Niin kuin esimerkiksi tämäkin tässä. Joku on syönyt tämmösen täällä. Joku on tällaisen syönyt ja jättänyt tämän roskan mojumaan tänne. Pirkan savulohi rieskaa on joku vetässyt naamariin ja sit kattonut, että painaa taskussa niin saatanasti, niin ei voi viedä roskiin, kun se pitää jättää tohon se pitää jättää, kun ei voi viedä roskiin sitä. Kun se painaa niin pahasti taskussa, että en voi viedä sitä roskiin, kun mä olen syönyt tommosia rieskaleipiä, kaupan valmistuotteita, niin en voi viedä roskiin, kun se painaa niin pahasti kuin roska, kun se roskiin vie. Se on niin painavaa, että mä en pysty käveleen, kun mä en pysty viemään sitä. Ja sitten on sama tolle maskillekin. Noillekin pitäisi olla oikea paikka, mihin noi laittaa noi maskit kanssa. Ei niitä lojuteta täällä. Se on se. Sellaista se vaan on. Mutta ei siitä sen enempää. Näin se vaan menee. Se on hienoa, kun oliko se nyt Puuilon, olisiko se nyt Puuilon pihassa, taisi mun mielestä olla maskille oma pönttö, roskapönttö, että tähän suojamaskit, sit kun on käytettänyt sitä maskia, käytetyt maskit tähän, eikä niitä laita tollain lojumaan tänne pitkin piantareita. Eikä laiteta lojumaan tänne jätetä pitkin piantareita lojumaan noita maskeja ja sun muita roskia. Mutta ei siitä sen enempää. Mä jatkan täällä hetkisen matkaa täällä ja katsellaan sitten taas kohta kotiin päin tästä sitten. Ja sellaista pientä käpyttelyä täällä nyt sitten, että joo, saadaan tästä jonkunlainen kävely sitten, että varmaan kierrän tosta ja täytyy varmaan kauppaan tästä lähteä. Tarkistaa, että onko mulla just sen verran massia, että mä pääsisin pikkusen kauppaan. Mutta joo. Mitäs tässä? Ei tässä nyt sen kummempaa, niin täällä vähän tuulee pikkusen kylmästi. Niin nyt sitten tästä tohon lähi-K-kauppaan. Mulla ei oo, ai niin, mä en muista ikinä ottaa K-kaupan bonuskorttia mukaan, että mä saisin bonukset kaupasta. Mä en ikinä muista ottaa sitä tohon lähi-K-kauppaan mukaan. Sitä K-kaupan plussakorttia. No, ei voi mitään, ei odeta sitten bonuksia sieltä sitten. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin mä jatkan matkaa täällä ja katellaan sitten tässä mennään tällaista lumista tietä pitkin eteenpäin. Ja nyt lähdetään sinne kaupan suuntaan sitten tästä sitten. Ja just tuli viestiä, että oletko lopettanut tubettamisen, kun ei tuu video? Videohan tullut, niin jo tulihan sitä video yli puolituntinen tuli. 8 minuuttia yli on se tullut jo sinne. Näin se vaan menee. Mut joo. Nyt
jatketaan tästä kauppaan. Kauppaan ja katsellaan sitten tästä sitten, jos mulla on varaa kauppaan mennä. Mun täytyy tarkistella mun rahatilanne, onko varaa vai eikö ole. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin tarkistellaan se ja sitten voidaan katsoa, että onko sitä varaa vai eikö sitä ole varaa. Mut joo, mitäs tässä? Ei tässä sen kummempaa, niin katsellaan sitten taas, miten tässä menee. Tämä viikonloppu alkaa sitten. Se olisi toinen viikonloppu sitten. Toista viikonloppua vaan kaikille. Ja 11. päivä se olisi nyt sitten. Ei, ei paukuu nyt mikään 11. Eilen paukuu kympit, oikein runsaasti paukuu kympit eilen. 99 on syke ja 2 kilsaa kävelty ja eiköhän se tässä ollut taas tääkin homma. Niin mä painun kauppaan ja katsellaan sitten myöhemmin, että tuleeko video vai eikö tule, mutta se jää nähtäväksi. Mutta nyt kauppaan. Onneksi on kevyt olo, kun on syönyt vain muutaman näkkileivän ja juustoa ja vetänyt kahvit päälle, niin on sellainen kevyt olo. Ei ainakaan palu rasvat suupielistä, eikä ole sellainen juustoinen, ei ole rasvainen olo eikä juustoinen olo ollenkaan. Kevyt olo, saa läskit, saa kyytiä, näin se vaan menee. Nyt kaupan suuntaan, tästä sitten kauppaan ja näillä eteenpäin sitten. Tässä olikin mukava kävellä sitten, ei ollut liukasta yhtään tuossa lumella. Nyt tullaan tähän narskupaikalle sitten, mikä narisee täällä kävelee. Oikein korviin tarskahtelee tää kävely. Tuulee kylmästi suoraan aamalle. Tuuli tulee kylmästi. Jatketaan matkaa kauppaan ja siitä kotiin. Sellainen oli perjantain ulkoilut tältä päivältä. Tällainen pieni perjantain happihyppely. Ei tehdä mitään 8 kilsan lenkkiä, niin kuin eilen vedettiin 8 kilsaa. Kyllä siinä sai läskit ja ruuat kyytiä. Kyllä siinä 8 kilsassa sai läskit ja ruuat kyytiä, kun lähdettiin lenkille. Kun vedettiin 8 kilsaa, niin kyllä siinä ruuat sai kyytiä, mitä vedettiin naamariin. Näin se vaan menee. Mutta joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Kovasti. Nyt tästä liikutaan näihin kuvia tulleen. Tällainen oli tämän päivän ulkoilut. Ei näyttänyt ulkoilusää niin semmoiselta ruusuiselta. Kun tää ilma on vähän tällainen, niin ei ole ruusuinen ulkoiluilma nytten. Mut ei sille voi mitään. Aina ei ole ruusuinen ulkoiluilma tai semmoinen, että aurinko paistaa risukasaan ja lumihankeen paistaa aurinko ja lämmittää mukavasti. Joo, näillä eväillä mennään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuulisiin tunnelmiin. Ulkoilma on 3/5. Todiin! Nyt on käyty lenkillä ja kaupassa. Niin lähdetään kattoo tota pientä perjantaista kauppakassivideota, että mitä kaupassa tuli justiin. Tulin kaupasta. Mitäs kaupassa tuli ja paljon maksu kauppaostokset. Paljon mitään mä en ostanut ja on se kyllä hurjaa lähteä kauppaan. Voi morjesta vaan sanon minä. Venatkaa hetki. Noi. Kävin kaupassa ja mitään en oikein ostanut, niin kyllä maksaa kaikki niin uskomattomasti. Että voi kuvitellakaan, mitä kaupassa käynti nykyään pelottaa ihmisiltä. Ja silloin siellä kaupassa pitää käydä, että saadaan sapuskaa, että on jotain mitä syödä. Mä en oikein keksinyt, että mitä sitä söis, niin tän hinta on sitten, tän kauppalasku on 14 euroa 24 senttiä. Hitto, se on hintava. Tolla olisi saanut markka-aikan aika
kassin täyteen sapuskaa markka-aikana tuolla 14 eurolla 24 senttiä. Sen kun pyöristää markoiksi, niin mä olisin saanut sillä markka-aikana kassillisen ruokaa, mutta nyt mä en saanut mitään. Otin tällaisen, vaikka ei tällaisia pitäisi syödä, mutta otinpahan nyt tämmöisen pullavan uutuus. Appelsiini, rahkapitko. Näitä ei pitäisi ostaa, nämä on ihan saatanan kalliita. Niiden hinta on... Mut sitten mä otin... Tää oli hintavin tämä. Et jos mä voittasin tästä, ton kultaisen avaimen saisin tästä, niin mä olisin tyytyväinen. Kultaisen avaimen saisin tästä. Mä en ole mitään voittanut mistään. En ikinä mitään voittanut mistään. Kaikki rahat on aina mennyt, jos mä oon jotain laittanut veikkauksia sun muihin tällaisiin arvontoihin. Kaikki on mennyt sinne tuhka tulee sileän tiehen, mitään on voittanut. Se oli yli kolme euroa pussi, on kyllä kallis karkkipussi. Aika saatanan kallis karkkipussi. Eli yli 6 markkaa. 6 markalla saa aika saatanasti sai markka-aikana sapuskaa. 6 markallakin sai. Ja sitten mä otin... Tukkeksi sweet chili. Tukkeksi paprika. Tukkeksi sour green onion. Sellaiset mä otin. Ja kyytipojaksi vielä tämmösen Hartwallin, mikä tää on, kirsikka limpparin. Tässä oli sapuskat tällä kertaa, ei paljon mitään. 3 tällaista tukkeksia, 1 jumlepussi, 1 limppari ja sitten tämmönen, tällainen. Ja siihen meni jo 14,24 euroa meni siihenkin rahaa. Aika saatanasti. Hitto toi kaupassa käynti on niin saatanan... Se on hurjaa käydä kaupassa. Kohta täytyy lopettaa kaupassa käynti. Se on pakko lopettaa kaupassa käynti. Kun ei ole kohta varaa käydä kunnolla kaupassakaan, kun on noin hurjat noi hinnat tuo kaupassa. Voi morjes mitkä hinnat. No toi pullava appelsiinikin, niin sekin on melkein 4 euroa, melkein 3,5 euroa toi pulla on sitten. Voi morjes. No muovipussikin on, no se oli halpa toi muovipussi. Voi morjesta, kun on niinku kallista käydä kaupassa. Huhhuh, kun on kallista. Mitään en ostanut, melkein 15 euroa meni rahaa. Meni 15 euroa ja mitään en ostanut. Hirveästi mitään ostanut. Mä en saanut oikeastaan mitään ja hirveätä kallista. Kyllä se kallista on mennä kauppaan. Mutta ei sille vaan voi mitään, kun kaupassa on käytävä, niin kaupassa on käytävä. Aina silloin tällöin. Niin ei voi mitään. Näin se vaan menee. Ja sitten onneksi tuli käveltyä neljä ja 43 kilsaa tuli käveltyä, 12.20 mä lähdin kävelemään. Niin 4,43 kilometriä tuli käveltyä. Kyllä se näin vaan menee. On se kyllä jännä. Paljon sinulla menee yleensä kauppaan? Riittääkö edes 50, kun menet kauppaan? Pärjäätkö 50 kaupassa? Meneekö sinulla enemmän kuin 20 euroa? Riittääkö 20 vai meneekö yli 50, kun käyt kaupassa? On se hurjaa käydä kaupassa, eikö se on näin? Voi morjesta, ei voi muuta sanoa, että huhhuh. Ja vielä kerran, en olisi uskonut tätä päivääkin näkevän, että kaupassa käynti on näin saatanan kallista. Se on ihan suolasta käydä kaupassa, mutta ei sille vaan voi mitään. Tällässä tämä on tämä Suomessa ja palkat ei nouse ollenkaan. Näin. Sellaista. Että semmoinen tapaus. Ja meikäläinen ei olisi vielä edes työllistynytkään.
Ja meikäläinen sen ei edes kannata mitään työharjoitteluaikaa, ei kannata edes harkitakaan. Kun mä en saa edes matkakorvauksia, mä en saa mitään korvauksia. Kun yleensä siitä silloin maksetaan, jos on joku harjoitteluaika tai joku tämmöinen työharjoittelu tai joku, mikä nyt onkas sitten, niin siitä yleensä saa matkakorvauksia ja saa massia, mutta meikäläisen tapauksessa siitä ei tule penniäkään. Se olisi niin kuin ilmaista työvoimaa, niin kuin ilmaista työvoimaa se olisi, jos meikäläinen tekisi. En saa matkakorvauksia, en saa mitään siitä, vaikka yleensä siitä maksetaan jotain, mutta kun meikäläisen tapauksessa ei tule penniäkään, niin ei voi mitään, sellaista ei voi ottaa. Ja nyt kun tulee se tuossa, kun alkaa se, tuossa se oli se, nyt on kolmas. Ottakaas nyt hetki. Neljäs. Ja tossa toukokuussa, kun se tulee, se on viides kuukausi. Hetki, onko se nyt viides? Tää on nyt neljäs. Kyllä se on se, toukokuu on se viides. Toukokuu on viides kuukausi, kyllä. Toukokuussa, mä tarkistan, kyllä se on se toukokuu on se. Vitsi, kun on kädet, eikä meinaa sitä. No vitsi, kun mä en meinaa saada sitä tästä lappua. Noin. Toukokuu. Kyllä toukokuu on viides. Kyllä se on viides toukokuu. Niin, tarkoitan sitä. Silloin tulee voimaan se, kun laki haluaa, tai päättäjät, meidän saatanan päättäjät on halunnut sen, että työttömät hakee ainakin neljään työpaikkaan kuukautta. Onko se nyt kuukaudessa vai viikossa vai miten ne haluaa, että hakee. Ja ne yrittää valvoa sitä, että on haettu. Niin millä ne valvoo sen, jos ei töitä ole. Ja kun palkat ei nouse ja hinnat nousee, niin ei sitä ole varaa edes. Ei ole varaa. Näin se vaan menee. Mutta tällainen tapaus. Ei tässä nyt sen kummempaa ollut, että tällä tähän aamuun sitten vaan sitten, että ei muuta kuin tsemppiä kaikille tai tähän päivään sitten kaikille ja perjantaista päivää ja tämmöstä. Nyt on ulkona käyty ja yritetty käydä kaupassa ja sieltä ei mitään tullutkaan. Kyllä toi täytyy katsoa, että ei jatkuvasti Sivassa käy, kun Sivat ja ei kun noi K-kaupat ja tommoset, eikö ne ole aika kalliita? Onko se Litli nykyään halvin kauppa vai S? Mikä on halvin kauppa nykyään? Mistä sais yli 15 eurolla kassillisen ruokaa? Niin mistä sais? Jos toi kurkkukin maksaa melkein 4 euroa kilolta, niin en mä rupee kurkkua, jos se maksaa Litlissäkin jo 4 euroa kilolta. Suomalainen kurkku varsinkin. Näin. Ja tossa mä just kattelin tota kahviakin, niin hitto mitä hinnoissa noi kahvitkin oli. Mä ajattelin, että mä otan jonkun kahvin kiittelen, niin en ottanut mitään edes. Ainoa mitkä oli halpoja tosta meikäisen listassa, niin tukkeksit oli ainoastaan halpoja. €1.50. Ne on yhteensä tuhkeeksit. Ne oli ainoat halvat. Ne oli alle 2 euroa oli nämä paketti. Ne oli ainoat halvat, mitä meikäläisen listassa oli. Ja kallista oli se pulla oli kallis. Se oli melkein 4 euroa, melkein 3,5 euroa paketti. Sitten toi tumret oli 3,15. Se oli ihan pirun kallis sekin. Ja sitten noi oli tää oli kallis ja nää oli sen €50, nää oli vähän halvempia. Näin. Ja tosta se muodostuu, melkein 15 euroa tuli käytettyä rahaa ja mitään, että 15 eurolla ei mitään saa. Ainakaan tosta lähikaupasta. Mä en tiedä saako Lidlistä sitten. Pitää alkaa vertaileen, että mikä on halvin kauppa, niin sinne mennään mikä on halvin. Niin sinne täytyy mennä sitten. Tästä lähtien ostaa ne sapuskat. Mikä on halvin paikka, niin sieltä pitää ostaa. Se mikä on halvin, niin sinne mennään. Joo, ei tällä se täytyy alkaa seurailemaan noita ruokahintanousuja. Ja muidenkin hintojen nousua pitää alkaa seurailemaan. On tää surullista, mutta tää on tätä päivää. Tää on tätä päivää. On pakko alkaa seuraa.
kyllä se näin vaan on. Yhtään en kattonut paljon ESN hintaa, että onko ESN hintakin noussut. Melkein kakkoseen. Onkohan se noussut yli kohta kakkoseen? ES maksaa kohta 2 euroa kappale. Oi morjes. Sitä päivää, kun sen päivän kun tulee näkemään, niin vaan kautta. Kyllä sitä tulee video sitten, jos mä huomaan, että... Mä kyllä kuvaan sitten videon siitä sitten, jos mä huomaan, että ES on kakkosen, niin sit mä videon kyllä kuvaan. Kyllä siitä tulee se sellainen video, että oksa pois ja hellät tunteet. Jos ES maksaa kakkosen, niin voi morjes. Mihin tää maailma on menossa? Sanonpahan vaan. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Kaupassa käyty ja liikuttu on ja kaikki on 5/5, mutta näin. Olkaa tarkkana, kun käytte kaupassa, niin ei mene rahat haaskuuseen. Näihin kuviin ja tunnelmiin kannattaa katsella halpatuotteita. Näin se vaan menee. Mutta rikkailla ei ole mitään väliä, että mitä ne maksaa, kun niillä on pätäkkää. Hakee vaan se ruoka kaupasta ja lähtee kaupasta pois. Mutta meillä köyhimmillä ei ole sitä, että mennään kauppaan ja otetaan se ruoka sieltä, maksoa mitä maksoi ja tullaan kaupasta pois. Kun meidän pitää katsoa ne halvat tuotteet. Ei me voida mennä kauppaan sillä, että joo, mennään kauppaan ja haetaan se, ne tarvikkeet, mitä tarvitaan kaupasta ja tullaan kaupasta pois. Ei ole varaa tehdä niin. Vaan pitää katsella ne halvat tuotteita, mennä semmoiseen kauppaan, mikä on halvin kauppa. Ettei vaan mene 15 eurolla, kun ei mitään saa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. On tää surullista. Näihin kuviin ja tunnelmiin.